Tartattaanko? Kylläpä käy sievästi. On muuten hyvän kuulonen moottori. Aina se joskus tuntuu, että onko ne päivät hyviä vai eikö ne ole, ja aina ne ei ole hyviä, mutta nyt on aurinkoinen päivä ja meillä on korjaukset tehty. Eli käydään vielä nopsasti läpi tämä tilanne, mikä meillä oli. Tämähän on siis oikeasti niin maailman paras keksintö tankkipuolelle, tämä CFC-julitti. Eli me saadaan kaikki tavara, mikä on, niin tankin sisälle. Mutta tämä on nyt opetuksena teille kaikille sielläkin. Eli nyt mä oon tehnyt tänne tämmöiset merkit. Eli täällä on nämä liittimet, niin tässä on mahdollisuus, kun nämä on tosi lähellä toisia ja näissä ei ole mitään suojaa niin välissä. Niin se, jos tämä pyörii tämä mutteri, niin se painuu tuota vasten. Eli taas siis tää pultti, mikä tässä on, koska tää on vaan niin kiinni näillä. Se on vaan kiristetty niin tuonne väliin. Tää oli ihan uusi, niin mä veikkaan, että silloin kun sitä on kirrattu tätä liitintä, niin se on mennyt niin jäänyt vähäiseen sillä, että se Oorengassa on ollut silloin uuden nihkiä, niin se on sen jälkeen vähän löystynyt. Ja sitten kun mä kirrasin tähän ne uudet liittimet, niin se pyörähti helposti. Ja täällä meni nämä liittimet meni niin yhteen. Ja nyt siellä on uudet johot, täälläkin on, meillä on niin Reitsemen johot on tuolla ja siellä on nyt vielä isommat johot, että kestää vaikka tulisi jotakin muuta niin oikosulukua, niin nämä on tosiaan nyt tosi jykevät johot on tuolla ja mä tein tähän päällypuolelle tämmöiset merkit, että kun mä kirraan sitä liitintä kiinni, niin mä näen, että se ei vain lähde taittumaan mihinkään suuntaan, niin tietää, että tuolla sisällä ei voi käydä sitten sitä. Näihin tein myös sitten sama, eli no täällä ne ei näy, mutta mä käytin senkin auki. Ja siellä on myös liimasukat välissä, että sieltä niin ei pitäisi sillä, että vaikka sillä nyt jotakin tapahtuisi, niin siltikään ei pitäisi oikosulukua tulla. Että nyt laitetaan tankki paikalle, tai siis tankki on paikalla, mutta tämä paikalle. Tankkihan meillä on tosiaan muokattu nukea ja sitten se on hyvä noissa tankeissa vielä sillä, että jos sulla on tuo tankki, niin sinne saa ostettua erikseen sisälle semmoisen platteri, eli meille saadaan niin siihen, siinä on se suojakuori ulkopuolella ja sitten sillä on se tankkiosa itse sisällä. Niin tämä on oikeasti tosi kätevä tankki, niin siihen ei tarvitse tehdä mitään erilaisia semmosia hirveitä suojahäkkyröitä. Toinen vaihtoehto, jos siihen tekee ne suojahäkkyrät päälle, niin sitten ei tarvitse sinne sisälle sitä. Rakoksihan sitä kutsutaan semmoista platteria. Mutta joo, ei mitään, mä rupean laittaa nuo paikalle ja näytetään muuten johtosarja. No niin, ja tässä on nyt tämä uusi johtosarja. Tässä näkyy, että minkä tyylinen se on. Ja näytetään nyt vielä vähän sen näin. Täällä on tosiaan nämä pillettipalaset näihin liittimiin, mikä on. Ja täällä lukee, että mikä liitin menee mihinkin. Ja se on ihan hyvä, me tehtiin muutama mittamuutos vielä sitten nyt tähän johtosarjaan. Ja on asiallinen. Elikkä saatiin, että kaikki on oikealla tavalla. Ja nyt katsotaan vaan sitten, että miten se sopii paikalle. Ja samalla tehtiin muutama muutos näihin suutiinko anturihommiin, eli haluttiin päästä lopuistakin Bemari-antureista eroon, että meillä ei tule niissä käymään mitään. Niin nämä on nyt sitten kas potattu nämä liittimet, eli täältä esimerkiksi jos otan tällaisen, niin tämä nyt on. Ja täällä on DI Fuel Press, niin nämä meidän pitää kirjata paikalle, eli tämä laitetaan tähän näin. Ja kirrataan se siihen. Mä en halua laittaa sitä siihen, koska mulla pitää olla avain siihen, että mä kirraan sen, koska muuten lentää polttoaine. Se on ihan varma. Mutta nyt laitetaan johtosarja paikalle, niin päästään testaamaan vihdoin ja viimein, että lähteekö se käyntiin vai eikö se lähde. Koska meillä oli kaikki muuten valmista. Se oli viimeinen juttu, että testataan bensapumput. Stoppia. Ja sitten vaan tarttaa. Ja tää sammuu stopista sitten. Ei oo bensan painetta. Joo. No niin, mäpä testaan. Pitäisikö meidän käyttää vähän auki tuota anturia, että me saatais ilmaa pois sieltä? Tehdäänkö uudestaan sama? No niin. Mäpä kokeilen tarttaa. Jaha, nytkö pitäis lähteä käyntiin?
Oho, mä sammutin sen heti. Aika paljon kuulisi tuota jenkaa täällä. Onnille tuosta ja mä otan kokeilen tää läppäri ottaa käteen. Että katkiaako? Ei katkennu. Mä laitan käyntiin. Mä sammutin nyt. Joo. Taisi olla vähemmän kierroksia, mutta silti aika raaka. Voiko meillä olla imuvuoto täällä? On se mahdollista, että siellä on imuvuoto. No niin, joo. Ruvetaan tutkii. Täällähän voi olla, kato, kun täällähän on näitä kaiken maailman systeemejä, niin täällähän voi olla, kato, meillä joku liitii uupua jostakin. Joo, letkun mentävä reikä on meillä tuolla. No niin. Kyllä. Joo, ei oo ihme. Se immee tuommoista 15 millisestä. Tartattaanko? Kylläpä käy sievästi. On muuten hyvän kuuloinen moottori. No niin. Näyttääkö kaikki okolta? Aika nopeaa lämmennä. Ei paljon rollata eikä kolii. No ei. No katsopa jokka ettei vuoda pohjalta mistään mitään. Pyöriikö meillä vesipumppu? Auto ei lataa, 12,5 on jännite. Pyörii. Vittu säikeis. Joo, kyllä tää pyörii täällä. No niin, oikein hidasta se ruuvi. Mulla ei ole mitään hajoa, että mikä se edes on. Nythän meillä alkaa olla siinä mallissa jo projekti, että tuulilasi ainoastaan uupuu autosta. Eli lasikuitu on saatu kaikki paikalle autoon ja muutenhan tuo on niinkö rupiaa ole jo pikkuhiljaa niinkö kasas. Katso sitä, kuin hyvältä se näyttää. Aina tuo meidän lasikuitu, mikä oli tuo konepelti, niin se oli tosi heikkolaatuinen. Niin sinne on jäänyt tuommoisia reikiä sitten, että se olisi pitänyt ylikitata oikeastaan. Niin siinä ei ole, mutta onneksi siihen tulee grafiikka meillä päälle kuitenkin. Mutta joo, se on tosi huonolaatuinen, mikä meillä on tuo konepelti. Muuten kaikki on kyllä viimeisen päälle ja nyt näyttää hyvältä. Ollaan saatu listata autoon paikalle, eli täällä näkyy. Okei, tää on liimaamatta, mutta se on sen takia ylhäällä, että me muistetaan liimata se. Ja kato mikä muu täällä. Jalkalista. Ei ole laitettu keskeltä kiinni, mutta
sitä ei tulekaan, se on pelkästään päätyistä kiinni, koska se ei mahtunut tuonne alapuolelle. Mutta muuten rupeaa pikkuhiljaa ulkoa päin kaikki laitettu mintti, niin nythän meidän pitää saada enää vain ja ainoastaan niin tuulilasi paikalle. Autolla sieltä onneksi ja me tuli laittaa nyt lasin, niin saadaan se meillä nätisti tallisa paikalle, niin tätä ei tarvitse millään kärryllä lähteä kuskaan. Nyt kun on tuo kuitukatto meillä, niin tuollahan ei ole kiinnikkeitä näille listoille, niin nämä me joudutaan liimaahan tänne kattoon. Ja nämä on mustat ja nämä on hopiat, niin nämä pitää teipata nyt sitten mustaksi. Näihinkin tulee kyllä grafiikka päälle, mutta joka tapauksessa niin teipataan ne mustaksi, että jos sieltä jotakin näkyy, niin sitten ei ainakaan sieltä paista tämmönen hopialle. Ja kohta me ruvetaan esittelemään, kun me saadaan lasi paikalle, että mitä meillä on. Takkusen Pyry on täällä, kun olette tehnyt meille pakosarjaa, niin ai vitsi, se näyttää hyvältä, niin ruvetaan kohta katsoa sitä, että miten se passaa tuonne ja mitä juttuja siinä on. Se on magia. Mähän olen asentanut ennenkin laseja. Silti se vaikuttaa siltä. Mä oon Kyllä mä taisin olla tuohon nostamassa kaverina silloin lasiin. Tuohon on vaihdettu useamman kerran lasiin. Se oli se yksi lämmitettäväkin, mikä tuli, niin mä en kerännyt kertaakaan sitä lämmitystä edes päälle silloin, kun se meni jo Pimmerpartilla ja sähti tuulilasiin lokaasuun. Niin kato, tuolla on hirviät nuo pussit, niin kato, sitten kun meni 200 yli vauhti, niin täältä päsähti tämä ja se halkesi tuosta ja kääntyi näin ja löi suoraan tuulilasiin ja se meni paskaksi. Mutta joo, ei tuossa on mennyt tosiaan, tuo on mun mielestä 3. lasi taito. Eikö on se toinen lasi? Käviköhän siinä sillä lailla, että siihen oli tarkoitus sitten, että tilataan toi semmonen lämmitettävä lasi, sitä ei ikinä tilattu. Ja no niin, jos sanoo, että siihen tulee ihan kohta se lämmitettävä lasi. Ei sillä ole väliä, hommaat vaan mahdollisimman halvalla. Niin, se on nyt 3 vuotta ollut siinä tuo lasi, sitten vain 4 vuotta kauan se on ollut. Mä en ikinä edes muista kauanko tuo auto on ollut. Montako vuotta se on mulla ollut, jos mä 2019 se on Amerikan kanssa saatu niinkö valmiiksi. Silloin ei ajettu sinne sähkötuubu kokonaan. 20, 21, 22, 23. Se on niinkö 5 vuotta sitten tehty tuo auto. Aika kauan. Paikalla. Tuli heti paljon valmiimman näköinen auto. Paitsi että muistin, kun mä kävästä vielä tulee eestapaikkaa. Nyt mä käyn kahta. Nyt päästään näkemään, että minkälainen pakosarja. Vielä viimeinen juttu. Tai itse asiassa kyllä siinä jää pari pientä juttua jää. Siinä on nyt, kuule, Pyry on tehnyt tämmösen, että voisi sanoa jo, että masterpiece. Kato, kuin hienolta se näyttää. Elikkä tässähän on käytetty samanlaista, tää on niinkö nyt 6 yhteen, kun se nyt sanotaan tätä sarjaa. Elikkä jokainen putki menee erikseen tähän. Ja tämähän on ajateltu sillä, että tehtiin niinkö sellainen järkevän lyhyet niistä, eli ei yritetty tehdä mitään pitkää sarjaa ja että se mahdollisimman hyvin virtaa tuonne. Ja ne menee tosiaan kaikki tänne samahan, ja nythän meillä on tää V-pantaliitos, eli meillä on ollut aikaisemmin ongelmia, kun on ollut niinkö 4 pultilla kiinni se turbo, niin se on tosi paskamainen kiristää ja tiivisteet menee huonoksi ja kaikkia muuta, niin tää V-pantakiristys toimii kyllä älyttömän hyvin. Hukkaportin lähtö lähtee meillä tästä. Ja hukkaporttinahan meillä on se Turbosmartin 50 millinen portti, ja se pitäisi olla riittävä, ja kun katsoo tätä virtausta, niin se kyllä sopii erittäin hyvin tuonne, että ei pitäisi tulla ainakaan ongelmia sitten. Ja sitten meillä on tää Fresh Air. Tässä on Fresh Airin putki, eli meillä ei mene jokaiseen erikseen Fresh Airia, vaan meillä menee vain tähän yhteen, koska se tojettiin tuossa E91 toimivaksi. Niin se on nyt ohjattu sillä, että se ohjaaja tulee tosi hyvin tuolta ja se tulee sitten suoraan turpolle, niin saadaan, että siinä pysyy turpossa hyvin kierrosta. Pakolämpömittaus tuli tähän. Täällä on nipat meillä laitettu jokaiseen näin, niin me saadaan pakolämpömittaus joka sylinteristä erikseen. Niin nähdään, jos meillä tulee jotakin ongelmia moottorissa, jos joku suutin vaikka rupeaa prakaan tai näin. Ja nyt varsinkin, kun me ajetaan niillä korkeapainesuuttimilla, niin me halutaan tietää se, että siellä ei vain missään sylinterissä tule semmoista, että sinne ei tulekaan yhtäkkiä polttoainetta. Me nähdään se heti sitten, että jos sieltä pakolämpö kokonaan romahtaa tai sitten, että ne lähtee menemään tosi korkeaksi, eli sinne menee jonkun verran polttoainetta ja se käy liian laajalla. Samoin meillä tuli myös tähän näin, niin on pakopainemittaus sitten. Eli tässähän on niinkö kaikki kertaa kaikki tässä pakosarjassa. Mutta tosi kompaktia sai tästä, ja sitten täällä on justiin Pyry teki vielä tuet tänne, että tämä pitäisi niinkö kestää hyvin. Eli tää on tehty, materiaalihan tässä nyt on... Se on normaali teräs. Normaali teräs. Ja koko on... 4.2. 4.2 on niinkö tää
putki, mikä meillä on nämä runnerit tässä, niin tää on toiminut hyvin ja tosiaan tässä on tää kiinnityssysteemi on semmonen erikoinen, että se vaan niin nostetaan tänne paikalle. Niin nämä on meillä koko ajan kiintiästi täällä alhaalla kiinni. Onpa ollut muuten mukava, kun on tämä toinen moottori meillä tässä, niin me ollaan voitu koko ajan tähän sitten sovittaa sitä paikalle. Niin tämä laitetaan näin vaan paikalle. Ja sitten laitetaan nämä ja kirrataan tuosta, niin se vetää. Me ei tarvitse näitä pelkästään näitä yläpultteja niin kuin käytetään. Niin tää on tosi helppo laittaa paikalle ja ottaa pois sitten tuolta, jos tulee jotakin ongelmia. Mutta tässä ollaan nyt tässä moottorissa kaikki testattu, ollaan tietenkin käytetty tuolla autossa paikallaan, mutta nyt tämä ruvetaan laittaa paikalle. Tähän tulee vielä maali päälle, mutta koska me tehdään ne lämpösuojat ynnä muut ensin, niin vetää se maali sitten viimeisenä ja laitetaan lopuksi vielä PT Racingin lätkä tähän, tai Pyry saa laittaa sitten se siihen. Niin, kun saadaan ne lämpösuojat, niin saadaan kato ne hyvin tähän tehtyä sillä eteen, että ei tule sitä liikaa lämpöä tuonne. Ja näissä on tosiaan muovinen tämä venttiilikoppa, niin se pitää hyvin suojata oikeasti sieltä lämmöltä, ettei sitä lämpöä sitten tuu siihen ja tämä sulaisi. Koska se ei ole hyvä juttu, sitten se syttyy palahan, kun se lörähtää tuosta. Mutta nyt ruvetaan laittamaan paikalle tämä tuonne oikeaan autoon ja sitten nähdään, että miten sinne lähtee kaikki sopihin paikalle. Ja tässä näkee, kuin nätisti tämä menee tänne paikalle. Paitsi että nyt mä en enää muista, kun sitten niin kauan kun mä laittin, mutta mä ette kummin päin tämä piti laittaa. Miten päin tänne piti laittaa? Olisiko ollut näin? Joo. Joo, näin se on. Helppoa. Vielä ei laiteta uuden tiivisteen kanssa sitä viimeiseen momenttiin. Muutamalla kiinni, niin se on hyvä. Mä luulen, että me laitetaan tänne samalla kuin 91, eli tällekin puolelle laitetaan semmonen, mikä hohkaa sitä, niin se pysyy. Eli me tehdään tähän semmonen kotelointityyli kokonaan silleen, että miten me saadaan. Ja jätetään tästä ylhäältä se kuitenkin auki, eli että se nousee se. Tulee näin, niin se suojaa tuon puolen tuolta ja polttoainejärjestelmä. Ja tälle puolelle laitetaan toinen, niin se nousee tästä suoraan ylöspäin se lämpö. Ja todennäköisesti joudutaan taas tänne päätyyn laittaa sitten, kun viimeksikin oli se ongelma, että kun tuli täältä ajoviima, niin se puhalsi sen niin tuulitunnelissa tuonne sen kaiken kuuman, niin meillähän paloi 91 tuolta maalit pois. Niin katsotaan nyt, jos ei ne palaisi pois sitten. Ei. Miltä se näyttää? No, tosi nätti. Minkä arvosana annat Pyry luomuksi? Kyllä vähän 10 plussan tästä. Voihan. Papukajamerkki vielä kylkeen. Reissuvihko. Niin. Kato, tässäkin on meillä, kato täällä näin palaaminen. Tuossa on sitten meillä lähtö, niin saadaan tuonne hukkaportaan siis tuolle makkiventtiiville sinne. Kato, tähän saa samalla niin kuin parrassa oli mitä. Niin joo. Ei tarvi laittaa letkuja. Mahtuuko tämä vielä paikalle? Nyt en muuten tiedä, siinä on tuo... Niin Ainakin tuon koossa. Se pitää ottaa pois ainakin se. Se olisi varmaan. Joo. Tuo. Menee helposti. Sehän meillä oli se V-va. Öljyn meno ja paluukin on tehty jo. Minkä? Joo. Paitsi että on muuten hitsaamatta se töttö. Niin joo, se öljy. Joo. Tötterö. Ai että siitä tulee hieno. On kyllä näin. Vakosarjan pultikin saa vaan nättiin sitä. On hieno. Resaarilleko lähtee tästä? Joo. Haluatko Pyry tulla pitää? Varoppa tepii vähän sinne. Vähän tänne. Nyt. Olisiko siinä? Joo. On melkoista ränny. Kukkuu. Kukkuu. Mitä tästä titityy mahtuu menemään. Apa nähdä minkälaiset äänet. Kesyt. Kesyt. Pystytkö sä pyöräyttämään sitä? Isä se haluaa. Eikö se ole siellä alapuolella? Kukaan se Se säkin ottaa tonne hukkaportin lähtöön kiinni, sitä pystyt pyöräyttämään. Eikö? Se olisi. Mutta voiko sitä tuonne edes laittaa? Onko se inhottava kirja? No tältä puoleltahan se on helpoin kirja. Niin.
Nyt on sääntöjen mukainen, eli Screameri tulee suoraan pakariin meille. Tämähän on niinkö 4-tuumainen putki meillä ja mikähän tää lähtö? Tää on varmaan 3-tuumainen. Tuli kyllä asiallinen ja keviä tämä. Vaikka tämä onkin tämmöstä näin. Tämä on itse asiassa närheltä tämä putki. Tää on kuorma-autoputki, mutta tää on tosi kevyt. Miten päin tämä on? Se oli menossa ihan oikein. Paitsi tämä voi olla kyllä nyt eri asennossa, kun se on vaan Laitettu. Puhuta. Olisiko 10 siihen milkkariin? Milkka. Pääsikö sitten kenen saa kaikki kohille, niin lähtisi kun merkki. joo, kyllä se semmoiselle kohdalla, että ne näkee. Niin. Kirjoitaanko siihen? Me otan käyttää autoa ja siitä ja sitten vähän tänne päin. Sinnehän saa laittaa sen tuon vastakappaleen tämän paikan. No niin. Saapa nähdä, että onko se... Onko Antti Vehenen just eikä melee. Tuo voisi muuten ottaa tuon lemmari, eikö tuo Oorenkaan pois? Otetaanpa se pois. Niin. Ei sitten oikein hirveän pitkä tuppo taas. Ei. Tosi. Onko se fullinkin piireissäkin sillä lailla, että pitää lyhyempi, niin sen parempi? Viive lyhennys. Mä luulen, että tuommoisellakin turpaahtimessa niin sinä sitä täyttyä sinne putkeen riittää. Kyllä sitä on sillä putkessa kuitenkin painetaan. No mä katsoin tuosta moottoria, se oli Mersunkin hieno moottori. Joo. Joku mersumies itkee verta, kun se kuulee, että tämä olisi. Keviä ja nykyaikainen, niin kyllähän se on. Tuo on oikeasti lyhyt. Lyhyt pakosarja ja lyhyt ahto. Ei itse vaan. Ding, ding, ding. Jaha, Siihen vai. siihen vai. Meikäläiselle leikkaa liimaa tai jolla, niin se ei kyllä ihan heti tuonne menisi. Miten te jo lähtisit tekemään tämmöistä ahtoputkia tohon väliin? Kyllä mulla menisi vaan sormi suuhun. Pitää tulla. Ensin pitäisi olla sitä haitariputkia, mikä Niin, joo, sitten vaan mennään tuonne pöydälle tekemään. 3D-tulosta tai jotakin semmosia mutkia, niin niillä vasta. En kyllä osaa ajatella, mutta eikä se on varmaan jostakin, mutta sulle se pitää vain lähteä. Kummastakin päästä sillä, että käyrät tulee tuohon alas, että saat siihen leikata suoran pätkän vai välillä. Kuulostaa kyllä helpolta, mutta toteutus ei välttämättä itsellä olisi niin helppo. Tää kyllä tulee makeasti tää putki nyt tähän. Tuosta kuule sitten. Ja vaihdetaan, pakoputki tulee sillä, että ei tuu joustua nyt, koska jousto menee pakoputkeen ja sitten on sukkaputkessa ja ei ole tehua enää, niin tää tulee tuolla, millä sitä? Muhviliitos ja jouset siitä. Ne jouset mä oon muuten ostaa. Niin tästä lähtee ja se tulee näin menehen. Täällä on tehty, me tehtiin valmiiksi tuolta, niin tuonne me sain pullottua kiinnike ja siitä tehdään jonkunlainen pakoputkin kiinnike. Niin se menee näin ja se vaihtaa täällä puolelle. Ja päästään tuolle puolelle. Koska tältä puolelta me ei päästä, koska tankki on tässä. Niin me vaihdetaan se kokonaan toiselle puolelle täältä näin. Tulee limoisen päälle. Sitä mä mietin, että kun mulla on sitä pakoputkikäärettä, kannattaisikohan tää down, tai siis tämä pyörittää siihen. No ei se haittaisi. Mulla on sitä jotakin termojuttu. No sehän pitäisi olla. Mulla on mustaa 2 Pinteivalla sitä, koska tänne saattaa syttyä palaa. On se tietenkin sit, jos se... Öljykö siihen mennään, niin sittenhän se aina syttyy palaa. Joo. Ensimmäisellä kerralla se kärryällä. Periaatteessa, jos olisi halunnut, jos mulla on pakosarjakin voinut tehdä niin. Mutta tämä voisi downpipen tästä näin, niin me suojittais pikkusen näitä kaikkia mitä tässä Kyllä on. sitä lattiakin lämmittää vähemmäksi. Tänne sitä on turha laittaa siitä syystä, kun se hinkaa maata, niin se Joo, menee se heti poikki. Niin. Joo. Mäpä vaihan tuon turboöljyn paluun ja tarkistaa, että se on ok. Haluatko täpätä se öljyn meno? Pakosarja on paikallaan. Seuraavana meillä alkaa ahtoputken teko. Sitten näytetään, että miten Fresh Air toimii ja miten se on meillä toteutettu. Eli sehän on semmonen juttu, mitä ei kovin monestikaan käytetä. Tai sitä ei oikeastaan käytetä paljon ollenkaan, mutta se on meillä ollut käytössä 91 ja se on todettu todella toimivaksi. Ja sitten asennellaan vähän tämmösiä juttuja.
Elikkä kiitoksia kun katsoitte videon, niin palataan seuraavalla kerralla. Sitten näkyy paljon jänniä juttuja. Hei hei!